Moi. Mitäs täällä? Kysy Severiltä. Moi. Arva, kenet mä löysin olohuoneesta murjottamasta, kun mä tulin kotiin. Violan. Se häipyi aika vihasena. Eikö me sovittu, että se ei saa tulla tänne, jos minä tai Jiri ei olla kotona? En mä sitä tänne kutsunut. No, sekö ilmaantuva ihan yllättäen? No joo. No, aika erikoista. No se on erikoinen. Tämä on aika outo itse asiassa. Ai millä lailla? Ihan sama. No, olis mun ihan hyvä Tätä on mun mutsi. Ei sun tarvitse tietää. Lähde menee. Oliko rankka päivä? Niinkin vois sanoa. Samoinen. Niin, kiitos kysymästä. Mä saan hoidettua Muosen tukkuhässäkän ja kaikki kotiosiat. Ja Severikään ei karannut kotoa, vaan mä sain sen hyvällä tuulella nukkumaan. Joo, sori, että mä en ehtinyt tulla aikaisemmin. Oli vähän tiukka paikka. No niin, oli täälläkin. Mitä se Severi on keksinyt? Viola oli täällä. Siis sillä aikaa, kun me oltiin poissa. Niin. Täällä Severiä syytä. Viola oli kuulemma vaan yhtäkkiä pölähtänyt tänne. Ja kun mä tulin himaan, niin se ryntäsi tuosta ovesta pihalle. Eikä Severi suostunut sanoa mitään muuta kuin, että se on outo. Miten ne nyt touhuu? No, se tyttö on kyllä aika määrätietoinen. Emme kyllä yhtään ihmettele, että Severi ei viittynyt sanoa sille, että se ei voi tulla. Mun pitää puhua sen kanssa rajojen pitämisestä. Eihän se nyt käy, että antaa muiden tehdä ihan mitä vaan. Nimenomaan. Niin kuin vaikka lyödä luuria korvaan. Joo. Sori siitäkin. Mä lupaan, että se oli viimeinen kerta. Hyvä. Älä soita stressaa. Tossa se on ihan tyytyväisenä. Tai ainakin melkein. Okei. Vaikka. Käski lähettää terveisiä. Ja ihmetteli, että miksi sä jäät tänne yöksi. Eikö se ole mehu? Joo, totta kai. Voisit sä nyt kertoa, että miksi sä oikein tulit tänne? Onko Simassa kaikki okei? Joo. Entä koulussa? Aivan mahtavaa. Okei. Haluaisitko tehdä jotain kivaa? Voisi heittää sulle muutaman kympin, jos haluat lähteä vaikka shoppailemaan. No mitä jos sä kävisit moikkaa sitä sun kaveria? Severi vai mikä se oli? Mä en mene sinne enää ikinä. Mikset? Viola. Onko se kiusannut sua? Lopeta. Älä viitti kiusaa. Se oli kuulemma eilen vieras. No mitä sitten? Meillä oli sopimus. Viola ei saa tulla tänne, ellei minä tai Eeva olla kotona. No ei se on mun vika siitä, että ne haluaa änkeä. Älä valehtele, sä itse pyysit sen. Sä halusi kuulla tulla ihan itse. Joten sä pakotit mut pois, ettei saisit olla kahdestaan. Puhuks näillä totta? No onko sun aina pakko juoruta? Itse ottaa aina ilkeä, kun saat sen Violankaan. Hei. Mitäs tää nyt on? Tää nyt ollut niin hyvin toimeen. No niin ollaankin, ennen kuin toi alkoi hengaa se tyhmän kanankaan. Nella. No enpä hengaa enää, niin te ette enää voi jauhaa. Sattuiko eilen jotain? Mä vaan kyllästyin siihen. Taisit sanoa sen sille vähän turhan suoraan.
Hei, mä käyn hakemaan lisää kahvia. Se on loppu. Severi, ihan totta. Ei tyttöä kohdella samalla tavalla kuin jenkkifudista. Haluatko pelata? Vai sunkaa? No ei kun joulupukki. Sä oot kyllä enemmän tonttu, etkä mikään joulupukki. Siis sä ryntäisit oikeasti yhtäkkiä hakea kahvia. No totta kai. Mä tiedän, miten paljon sua ärsyttää, jos sumppi on loppu. Kieltämättä. Kato, nyt mä panostan perheeseen. Ja kukaan ei voi väittää mitään muuta. No ei väitetä muuta. Mitäs muksut? Miltä näyttää? Ymmärsikö mä nyt oikein, että se Viola-juttu on loppuun käsitelty? Sä hengailet tästä edespäin vain oma-ikäisten kanssa. No joo. Voidaanko mekin pelata? Joo. Moi. Terve. Mitä sä oot tehnyt mun siskolle? Rauhoitutas nyt. Mä en tehnyt mitään. Mitä mä kuulin vähän jotain muuta? Sä voisit pikkuhiljaa kertoa, minkä takia sä tulit tänne raivoon. Viola kertoi, että Severi oli yrittänyt kähmiä sitä. Mitä? Sä olit houkutellut mun siskon sun huoneessa ja yrittänyt laittaa kätes sen paidan alle. Mitä hemmettiä? No en todellakaan ollut. Viola valehtelee. Miksi se valehtelisi? Se on ihan rikki. Koska mä en halua olla sen poikasta. Mä puhun totta. Severi ei suostu puhumaan, koska sitä ei uskota. Eli teidän taloudessa muksut tekee ihan mitä lystää. Ja sä olisit voinut ottaa sen Violan mukaan, jos pikkusen helpompi selvittää, mitä on tapahtunut. Miksi mun sisko valehtelisi tällaisesta asiasta? No ehkä se suuttui jostain seurustelujutusta. Niin kuin Severi sanoi. Viola on Severiä vanhempi. Ei se seurustelisi tollasen junnun kanssa. Arvuttelemallahan se selviää. Eiköhän se parempi, että sä puhut Severin kanssa ihan kahdestaan. Ja sä juttelet Violalle. No niin kai sitten. Voisitko kertoa, mitä sun ja Violan välillä tapahtui? No mä tein sen jo. Kerro uudestaan. Ja paa se puhelin nyt pois. Mä kutsuin sen meille ja sit me... Te mitä? No se halus pussailla. Mitä me ollaan sovittu näistä jutuista? No rauhoitu. Ei me ehty tää mitään. Yksi mun toinen kaveri lähetti mulle viesti. Eli sä et koskenut siihen. No en todellakaan. Miksi mä pitää sanoa se niin monta kertaa? Se rupesi ärsyttää, kun mä tekstasin yhden toisen tytön kanssa. Sitten mä sanoin, että Viola ei ole mun tyttöistä. Sitten se raivostui. No, jotkut mimmit osaa olla ehkä vähän mustasukkaisia. Ja ehkä nyt olisi parempi, että me kaikki istutaan alle selvitään tää juttu. No ei paljon kiinnosta nähdä sitä. No ehkä sua kiinnostaisi saada tää homma paketti. No okei. No, mä en ole tehnyt mitään väärää. Se pussailu kyllä oli sen idea. Uskot sä mua? Terve. Morjes. Mä juttelin Severin kanssa ja mulla on aika selkeä näkemys, mitä on tapahtunut. Sä varmaan haluat kertoa sun version. Eiköhän vielä ole kertonut jo, mitä Severi teki. Ne on aika vakavia syytöksiä, mitä sä oot sanonut. Tuollaisista asioista ei saa valehdella. Älä nyt painostaa mun siskoa. Sun broidista saa väärin tehdä. Mä luulen, että sä oot hyvä tyyppi, mutta sä oot ihan hirveä valehtelee. Sä olit mulle tosi ilkeä. No sen takia, kun mä en halua alkaa sun kanssa. Ihan kuin mä haluaisin seukata sunkaan. Miksi sit sanoit ittees mun tyttöystäväksi? Siis keksit sä nämä syytökset sen takia, että sä olet vihainen Severille?
Mua ärsytti niin paljon. Et oo tosissas. Sori. No eiköhän tässä pitäisi enemmän pyytää anteeksi Severiltä. Anteeksi, että mä valehtelin. Ja sä voisit varmaan pyytää anteeksi Violalta, jos sä oot ollut ilkeä. No anteeksi, että mä en halua alkaa sun kanssa. Vitsi, mä hakkaan sut ihan 100 olla. Onnes mä pärjään sulle sentään jossain. Jääkö sä mietit sitä aiempaa? Mä tykkäsin Violasta. Se oli tosi kivaa kaikkea. Ehkä se olisi voinut joskus ollakin mun tyttöystävä. No, mutta nää jutut ei ole ikinä helppoja. Mä tajun, miksi se oli niin ilkeä. No, kato, rakkausasioissa ihmiset on parhaimmillaan. Mutta samalla pahimmillaan. Usko pois, mä oon nähnyt ihan kaikenlaista. Ja naiset on väliin vähän hankalia. Mutta ainakin tää Viola pyysi sulta anteeksi. Mut silti. Ehkä te voitte yrittää vielä olla kavereita. Miten jos sä taas valehtää musta jotakin? No ainakin sä hoidit tämän homman niin kuin mies. Mä saan olla ylpeä susta. Itse jätkällä on jo naismurheita. Vaikka vasta sä kävit vielä potalla. No en käy. Milloin susta tuli no aikuinen? Ehkä silloin, kun sä olet töissä. No, mut nyt mä en oo töissä. Ja mulla on aina aikaa sulle. Äijää teennä, mun luukki menee huonosti. Pelataanko vielä yksi peli? Ja unohdetaan muija huolet. Okei. Te kuulemma sovitte Violankaan. Jep. Arvasin heti, että se ei ole mikään hyvä tyyppi. Aha. Aiotteko te olla vielä kavereita? No mitä sä luulet? No iskä sanoi, että erositte ihan hyvissä väleissä. No mä oon kyllä vielä kostaa tän sillä. Ainakin oppeet mun kanssa ei kannata pelleillä.